Käsittelemme yrittäjä menesty yritysvastuulla hankkeen verkkotapahtumasarjan neljättä teemaa, joka on siis yrittäjä, näin ota taloudellisen vastuun ja hyvän hallinnon haltuun. Ja nyt näitä verkkotapahtumia on ollut keväällä 3 ja siellä me ollaan käsitelty sellaisia teemoja kuin, että miten vastuullisuus lisää myyntiä. Ollaan puhuttu ympäristövastuusta ja sosiaalisesta vastuusta ja nyt tosiaan tänään on taloudellinen vastuu meillä sitten käsiteltävänä. Ja nyt tämä verkkotapahtumasarjan viimeinen ja 5. tapahtuma on 15. marraskuuta ja siellä puhutaan sitten vastuullisuuden viestimisestä. Eli laittakaapas nyt jo kalenteriin sitten tämä päivämäärä ylös ja ilmoittautukaa mukaan. Ja nyt tämä linkki sinne ilmoittautumiseen löytyy sieltä chattipastalta olevalta hankkeen sivustolta vastuullinenyrittäjuus.fi. Ja te, jotka ette olleet aikaisemmin mukana, niin sanon teille nyt sen, että nämä verkkotapahtumathan rahoittaa Euroopan maaseudun kehittämisen maatalousrahasto. Ja tämä verkkotapahtuma tallennetaan kuten nämä aikaisemmatkin, eli jos haluaa kuunnella vielä näitä aikaisempia, niin nehän löytyy nyt tältä samaiselta chatissa olevalta sivustolta. Ja meidän asiantuntijanamme on tänäänkin Anne Vanhala Bonfide Oy:stä. Ja jos miettii sitä, että mistä nyt lähtee tässä vastuullisuustyössä liikkeelle, niin sehän Anne on tehnyt tosi hyvät työkirjat nyt näihin aikaisempiin teemoihin liittyen. Ne löytyy myöskin tältä samalta sivulta. Ja niiden avulla voi lähteä aloittamaan tätä vastuullisuustyötä ja jos on jo aloittanut, niin voi lähteä myöskin kehittämään sitä vastuullisuustyötä. Ja tämä työkirjasarja täydentyy jokaisen verkkotapahtuman jälkeen, aivan kuten tämänkin jälkeen, ja tosiaan nämäkin ja paljon muuta hyvää aineistoa löytyy tuolta sivulta. Eli ihan tyhjin käsin ei tarvitse lähteä liikkeelle. Ja nyt tuossa vähän ennen tätä alkua puhuttikin siitä, että tämä vastuullisuus ja kestävä kehitys ja sen edistäminen, se on niin kuin vahvasti mukana ja entistä vahvemmin vielä yritysten ja organisaatioiden toiminnassa, eli kyllä se koskettaa meitä jokaista ja tässä junassa kyllä täytyy olla mukana. Ja kuten ollaan tuossa aikaisemmin puhuttukin, niin siitä on myös selkeitä hyötyä sitten yritykselle. Minä olen Taina Rautakoski Suomen yrittäjäopistosta, mutta minä annan nyt puheenvuoron meidän asiantuntijalle Annelle. Tervetuloa Anne ja toivotan kaikille innostavaa ja mukavaa oppimishetkeä. Ole hyvä. Kiitokset Taina ja oikein hyvää huomenta kaikille munkin puolesta. Eli tosiaan on Anne Vanhala ja ilo teidän kanssa nyt tässä tänä aamuna keskustella vastuullisuuden teemasta liittyen taloudelliseen vastuuseen ja hyvään hallintoon. Meitä on kiva porukka tässä, niin mä toivon, että tämän seuraavan 1,5-tuntisen aikana saada ihan keskustelua aikaiseksi, koska nämä vastuullisuuskysymykset on siinä mielessä mielenkiintoisia, että näihin ei aina ole niin kuin yhtä yksiselitteistä vastausta, vaan näihin nämä on niin kuin teemoja, missä on erilaisia näkökulmia. Tosi hyvä, kun rohkenette kertoa omia mielipiteitä, kommentteja, käytännön tilanteita ja muuta, niin sitten me kaikki opitaan toisiltamme lisää. Mutta sitten katsotaan, tämä koulutuksen aina jännittävin hetki, kun laitetaan esitys jakoon ja mä laitan sen tuolta vielä presenter-moodiin. Näkyykö nytten Taina tai Henna, kuittaatteko niin kuin full screeninä vai tällä presenter? Sinne teille. Se tosi isona kyllä näkyy, että nyt mä en tiedä, mikä ero niillä nyt sitten on. Okei, eli siis näkyy vaan tämä Suomen yrittäjäopisto, tämä ensimmäinen sivu. Kyllä. No niin, sitten on juurikin oikea näkymä. Joo, hyvä. Mutta tosiaan, Taina tuossa mainitsikin, niin tämä on osa tätä EU-maaseuturahaston rahoittamaa yrittäjä menesty yritysvastuulla hanketta ja niin kuin nimenomaan tätä materiaalia laatiessa, niin sekä näihin verkkotapahtumiin että sitten siellä verkkosivuston puolella olevaa tietopankkia ja työkirjaa, niin olen vahvasti yrittänyt pitää mielessä niin kuin pienyrityksen realiteetit.
Ja tota, mä itse olen toiminut tässä vajaat 5 vuotta yrittäjänä yhden naisen firmassa, niin sitä taustaa vasten uskoisin, että on jonkunlainen käsitys siitäkin arjesta, mitä se niin kuin pienyrityksen tasolla on. Mutta lähdetään liikkeelle. Ja vielä lyhyt kertaus tästä hankkeesta ja kokonaisuudesta. Eli tosiaan tuolla tammikuussa aloitettiin tällä, että miten vastuullisuus vaikuttaa myynnissä. Sitten keväällä käsiteltiin ympäristövastuuta, sosiaalista vastuuta. Ja nyt sitten näissä syksyn osioissa nyt pureudutaan taloudelliseen vastuuseen ja hyvään hallintoon. Ja sitten vastuullisuudesta viestimiseen. Ja sitten tuolla verkkosivustolla, mihin tässäkin löytyy linkki, niin siellä on sitten näiden verkkotapahtumien tallenteet ja tosiaan se Taina mainitsema työkirja ja sitten tietopankki, mistä löytyy linkkejä sitten lisämateriaaleihin. Niin tällainen on tämä meidän kokonaisuus. Ja se, mistä tosiaan niin kuin tänään, mihin tänään pureudutaan, niin tämä, sanotaanko näin, että tämä vastuullisuuden kolmas palikka, taloudellinen vastuu kautta hyvä hallinto, niin tämä on tästä vastuullisuuden kokonaisuudesta se, sanon rehellisesti, niin kuin huonoiten tunnistettu ja määritelty asia. Ja silti se on kuitenkin sitten ihan yritysten hyvinkin arkipäivästä tekemistä, mutta mä herättelen vähän ajatuksia siihen, että onko se taloudellinen vastuu muutakin kuin sitä voiton takomista tai voiton tuottamista. Ja sitten tämä hyvä hallinto, niin sehän kaskahtaa tämmöiseltä byrokraattiselta puuduttavalta paperityöltä, mutta että onko siinä jotain muuta, niin keskustellaan näistä. Mä tuun käymään läpi muutamia sellaisia työkaluja, mistä voi hakea sitten vähän lisäosviittaa siihen, että mitkä taloudellisen vastuun ja hyvän hallinnon teemat on tärkeimpiä juuri sinun yritykselle, koska nämä kaikki vastuullisuuden teemat ja aiheet on aika lailla sellaisia niin kuin toimialasidonnaisia, koska yritykset toimii eri toimialoilla, niin eri aihepiirit silloin eri tavalla korostuu. Niin, ei tarkoita sitä, että pitää koko valtava vastuullisuuden kirjo ottaa haltuun, vaan niin kuin sieltä aloittaa muutamalla sellaisella keskeisellä ja sitten voi, kun osaaminen karttuu, niin sitten miettiä muita teemoja lisää, mutta että saa sellaisen kokonaiskuvan ainakin alkuun. Sitten käydään läpi, että millaisia taloudellisen vastuun hyvän hallinnon tekoja asiakkaat, työntekijät, yhteistyökumppanit odottaa. Käydään läpi hyötyjä, mitä tästä voi olla. Ja sitten ihan tuolla verkkotapahtuman lopuksi, niin halusin ottaa mukaan tähän nämä niin kuin taloudelliset väärinkäytökset ja erilaiset huijaukset, minkä kohteeksi yritykset voi joutua. Et käännetään siinä hieman näkökulmaa, että alkuun puhutaan siitä, että mitä niin kuin yrityksen ulkoiset sidosryhmät odottaa, mutta sitten tavallaan siinä lopussa käännetään näkökulma siihen, että millaisiin taloudellisen vastuun tai hyvän hallinnon hankaluuksiin yritys voi joutua näiden kautta. Ja tosiaan tavoitteena on, että tämän 1,5-tuntisen jälkeen meillä olisi ymmärrys siitä, että mitä tämä vastuullisuuden kolmas jalka tarkoittaa. Ja ollaan mietitty sitä, että millaisia hyötyjä tästä voi olla. Ja siis siinä mielessä mä tuun antaa jotain niin kuin näkökulmia, mutta että kannustan tosiaan sitten kommentoimaan, että tuokaa esiin niitä omia näkemyksiä, niin tehdään mahdollisimman keskusteleva tästä verkkotapahtumasta. Ja sitten muutamia käytännön esimerkkejäkin sitten tuolla esityksen mittaan vilahtaa. Ehkä vaan lyhyt esittely itsestäni, eli tosiaan tämä on oma yritys, tämä Bonfide, minkä on vuonna 2018 alussa perustanut ja keskityn tässä yrityksessä nimenomaan yritysvastuun neuvonantoon ja kouluttamiseen. Ja mun sellaisena omana intohimona on nimenomaan pienyritysten ja pk-yritysten auttaminen tässä niin kuin vastuullisuuspolun alussa.
Tämän yrittäjätyön ohella niin, tänä keväänä aloitin tuolla keskuskauppakamarilla vastuullisuusasiantuntijana. Et se on sitten nyt päivätyö, että nyt on tässä tämmöinen vaihe menossa, että vähän tämmöinen kahtalainen työrooli. Mä oon juristi koulutukseltani ja yritysvastuukysymysten parissa mä oon työskennellyt noin 10 vuotta ja kaiken kaikkiaan yli 15 vuotta sitten on ollut erilaisia yrityksiä nimenomaan tuosta niin kuin liikejuridiikan puolella neuvomassa. Ja pari kirjaa on tullut tässä viime vuosina tehtyä yhteistyössä muiden asiantuntijoiden kanssa, eli tuo Menesty yritysvastuulla, ja nyt kesäkuussa julkaistiin Yritysvastuu et oikeus niminen teos. Teille voisin erityisesti suositella Menesty yritysvastuulla kirjaa. Siinä on pyritty nimenomaan niin kuin käytännönläheisesti avaamaan tätä yritysvastuun kokonaisuutta, niin kannattaa katsoa, että saisiko sen kirjastosta varattua. Näin. Mutta siirrytään sitten pienen johdannon kautta varsinaiseen teemaan. Mä muistuttelen jälleen tästä vastuullisuuden käsitteestä. Tämähän on sellainen termi, mitä viljellään tosi paljon mediassa ja yritysten juhlapuheissa, jos näin voidaan sanoa. Ja mä itse olen vähän sitä mieltä, että sitä käytetään aika huolettomasti. Ja sitten jos me mietitään, käännetään se asia toisinpäin, niin en ainakaan itse ole törmännyt yhteenkään yritykseen, joka niin kuin julistaisi kertomalla olevansa vastuuton. Et siinä mielessä tämä termi vastuullisuus kaipaa aina pikkusen sitä auki pureskelemista, että mitä me itse asiassa sillä vastuullisuudella oikein tarkoitetaan. Mä itse miellän vastuullisuuden yritystoiminnan vaikutuksiksi ympäristöön, ihmisiin ja yhteiskuntaan. Ja tästä niin kuin kaksi sellaista tärkeää huomiota on nimenomaan tämä vaikutuspuoli. Eli yritystoiminnallaan voi aiheuttaa haitallisia vaikutuksia, mutta se voi aiheuttaa myöskin positiivisia vaikutuksia. Ja silloin yritysten on ensinnäkin pitää tunnistaa nämä vaikutukset ja sitten pyrkiä minimoimaan niitä haitallisia vaikutuksia ja maksimoimaan sitten niitä positiivisia. Eli tässä on aina sellainen niin kuin toiminta ja suunta vahvasti mukana vastuullisuuden kokonaisuudessa. Ja toinen olennainen pointti on sitten tämä vastuullisuuden kolmijako. Eli puhutaan eri vastuullisuuden viitekehyksissä ympäristövastuusta, sosiaalisesta vastuusta ja hyvästä hallinnosta. Käytetään lyhennettä ESG, mikä tulee englanninkielisistä sanoista environmental, social ja governance. Eli vaikka näitä vastuullisuuden viitekehyksiä on todella paljon, niin yhteistä niille on se, että ne nimenomaan tähän kolmijakoon pohjautuu. Ja itse mielen, että tosiaan silloin puhutaan näistä vaikutuksista nimenomaan ympäristöön, ihmisiin ja yhteiskuntaan. Ja sitten vielä tuosta vaikutuspuolesta voisin niin kuin sen sanoa, tässä tulee jonkun verran tämmöistä niin kuin termistöä ja käsitteitä, mutta toivon, että nämä niin kuin käsitteet auttaa sitten teitäkin, kun seuraatte aiheeseen liittyvää keskustelua ja muuta, niin saatte sitten liittymäpinnan, että okei, nyt puhutaan tästä asiasta. Niin näissä haitallisissa vaikutuksissa yleensä puhutaan tällaisesta yritysten kädenjälkivaikutuksesta, mitä pyritään, jalanjälki, ja että sitä pyritään minimoimaan. Ja sitten nämä positiiviset vaikutukset, niin siellä on sitten se, mitä hyvää yritys saa aikaan, ja siellä puhutaan sitten niin kuin kädenjäljestä, ja sitä kädenjälkeä pyritään sitten suurentamaan. Niin tällaiset termit vielä sitten mukaan. Tämäkin kuva on tuttua aikaisemmilta verkkotapahtumilta, mutta tässä tosiaan tätä taloa rakennetaan pala kerrallaan. Tämä on kuva, mikä me laadittiin nimenomaan tuohon Menesty yritysvastuulla -kirjaan, kun haluttiin jotenkin visuaalisesti esittää, että mitä se vastuullisuus tarkoittaa niin kuin yrityksen näkökulmasta. Ja talometaforalla me nähdään, että vastuullisuus on
on ensinnäkin siellä kivijalassa, yrityksen kivijalassa olevia asioita, sellaisia peruskallioasioita kuin yrityksen tai yrittäjän arvot, yrityskulttuuri, toimintatavat ja päätöksenteko. Ja tässä on nyt heti jo linkkiä tähän tämän päivän teemaa. Sitten siellä on nämä sisältöelementit, mitkä tuossa kävinkin jo aiemmin läpi. Ja sitten tosiaan vastuullisuus on sellainen, mistä tulee kertoa omille yrityksen sidosryhmille, eli tahoille, mihin se yritystoiminta vaikuttaa ja jotka vaikuttavat myös siihen yritystoimintaan. Mutta sen viestinnän osalta on sitten hyvä muistaa, että se ei ole pelkästään sitä, että yritys kertoo ulospäin sitä omaa tarinaa, mutta se on myöskin, että me kuullaan sitten niitä meidän sidosryhmiä ja heidän odotuksiaan sille yritystoiminnalle. Niin tämmöisellä kokonaisuudella saadaan sitten niitä vastuullisuuden hyötyjä edistettyä. Mutta sitten varsinaiseen päivän aiheeseen ja tähän taloudelliseen vastuuseen ja hyvään hallintoon. Mä ajattelin niin, että aloitetaan itse asiassa tämmöisellä pienellä yhteisellä keskustelulla ja kysymyksellä. Niin mä haluaisin kuulla teiltä, että mitä te ajattelette siitä, että mitä yrityksen taloudellinen vastuu tai hyvä hallinto mielestäsi on. Meillä on tuollainen Padlet-työkalu, niin Henna laittaa tuonne chattiin teille linkin, niin avatkaapa se linkki ja sitten siellä on oikeassa alakulmassa sellainen punainen rasti, niin sieltä saatte sitten sellaisen niin kuin oman postit-lapun, niin sinne voitte kirjoittaa sitten omia ajatuksia ja niissä vastauksissa ei näy, että kuka vastaa ja mitä, niin voitte ihan vapaasti niitä kirjoittaa. Laitan tuosta. Noin. Hyvä. Reilusti kommentteja. Katsotaan yhdessä näitä. Niin täällä on talouden johtamista systemaattisesti. Talouden johtamiseen on omat selkeät prosessinsa, toimii lakien mukaan, olla rehti ja rehellinen työntekijöille, kohdella heidän etuuksiaan kuin omiaan. Asiat huolehditaan ajallaan valmiiksi, hyvän tuloksen saavuttamista vastuullisin keinoin. Taloudellinen vastuu yrityksestä, mutta myös henkilöstöstä ja sidosryhmistä, pitkäjänteistä työtä. Huolehtii yrityksen tuotoista ja rahavirrasta, toimii taloudellisesti minimoiden turhat riskit. Hyvä hallinto on avointa vuoropuhelua ja selkeää viestintää organisaation sisällä ja sitten vielä talouden raportoinnin läpinäkyvyyttä ja avoimuutta. Ja esimerkkinä annettu, että tilinpäätös ja tase esitetään reilusti henkilöstölle ja käydään tärkeimmät seikat läpi. Osakeyhtiössä tietenkin korostuu, kun asiakirjojen on muutenkin oltava julkisia. Joo. Oikein hyviä huomioita ja pyritäänkin tässä seuraavassa avaamaan sitten vielä tästä niin kuin askeleen eteenpäin, että mitä se niin kuin konkreettisesti sitten on tai voisi olla. Hyvä. Eli palataan tuohon. Nyt pitäisi taas esitys näkyä. Näissä vastuullisuuden termeissä on vähän tämä, että kun näitä ei ole sitä vastuullisuutta määritelty missään silleen yksiselitteisesti, mutta ei ole niinkään näitä niin kuin muita sitten teemoja. Ja mä sitten tein tällaisen pikaisen googlauksen, koska mistäs muualta sitä niin kuin tietoa haetaan. Niin, että mitä vastauksia tulee, kun mä haen, että mitä on taloudellinen vastuu. Ja tietenkinhän siellä niin kuin korostuu tämä taloudellinen kannattavuus, ja sehän on niin kuin päivän selvää, että jotta se yritystoiminta voi jatkua, niin sen täytyy olla taloudellisesti kannattava. Aina täytyy ainakin pientä voittoa tehdä, jotta se on taloudellisesti kestävää. Ja sen takia se on se niin kuin kaiken
kaiken A ja O siellä pohjalla. Mutta samaan hengenvetoon on sanottava, että tämä taloudellinen vastuu ja hyvä hallinto on näistä vastuullisuuden aihealueista se, mistä kaikkein vähiten puhutaan ja vähän jotenkin tuntuu, että tämä rahasta puhuminen tässä yhteydessä olisi pannassa. Ja mä itse taas mä kovasti peräänkuulutan aina sitä, että kun yritys lähtee tekemään sitä vastuullisuustyötä, että totta kai siellä on niin kuin, teemoja, että tehdään, että käytetään niin kuin resursseja viisaasti ja otetaan huomioon niin kuin globaalit isot haasteet, mitkä meillä on käsillä, ilmastonmuutos, luontokato, nyt meillä on niin kuin sotatilanne Euroopassa, INE. Mutta et ei niinku unohdeta sitä, että siellä täytyy kuitenkin sitten sen yrityksenkin miettiä, että mikä se liiketaloudellinen peruste on. Mutta mä haluan sanoa sitä, että miten nämä niinku kaksi asiaa, tämä niinku maailman pelastaminen ja tämä niinku liiketaloudellinen kannattavuus, että miten ne saadaan kulkemaan käsi kädessä. Eli mä puhun yleensä tästä nimenomaan niinku kestävämmästä liiketoiminnasta. Et ei kyse ole siitä, että tehdään kauheasti erilaisia niinku hyvän tekeväisyysaloitteita, mitkä lisää sitten yrityksen kuluja, vaan että meidän täytyy tehdä sellaisia toimia, mitkä niin kuin samanaikaisesti auttaa niin kuin kestävämmän maailman tukemisessa ja sitten samanaikaisesti se on myöskin sitten hyvää sille liiketoiminnalle. Ja tästä tulee sitten tietty haaste tähän aihepiiriin, mutta ei missään nimessä mahdoton. No näistä määritelmistä niin täytyy sanoa, että tai pyytäisin niin kuin katsomaan erityisesti tuota alla olevaa määritelmää, missä puhutaan, että taloudellisella vastuulla tarkoitetaan liiketoiminnan taloudellisia vaikutuksia yrityksen omistajiin ja sidosryhmiin. Taloudellinen vastuullisuus kertoo yrityksen vaikutuksista sidosryhmien talouteen sekä yrityksen keskeisistä vaikutuksista yhteiskuntaan. Ja mä tykästyin tähän erittäin paljon. Eli tässä meillä on sitten sisäänrakennettuna sitä, että se taloudellinen vastuu on sitten niin kuin muutakin kuin pelkkää sitä oman yrityksen tulosrivin tuijottamista. Et se toki on siellä mukana, mutta se on niin kuin laajempi kokonaisuus. Et me mietitään myöskin, että mikä se vaikutus on tosiaan sidosryhmien talouteen ja miten sitten se yritys vaikuttaa, kun yritys kuitenkin toimii aina osana yhteiskuntaa, niin millainen vaikutus sillä on. No, entäs sitten se hyvä hallinto, mikä kuulostaa byrokraattiselta paperin pyörittämiseltä, niin ylipäätään siihen sitten me puhutaan tällaisesta isompien yritysten osalta niin kuin corporate governanceista ja siellä tietenkin se näyttäytyy vähän eri tavalla, kun meillä on isoja organisaatioita, missä on satoja tai tuhansia henkilöitä töissä, niin meidän täytyy niin kuin miettiä, että miten se toiminta järjestetään ja kuka tekee päätökset millä tasolla ja miten toimintaa valvotaan, millaiset kontrollit on ja muuta. Ja tämähän tietenkin niin kuin on sitten sellainen niin kuin asia, että se ei ihan tässä muodossa sitten näyttäydy niin kuin pienyrityksessä. No toinen tapa sitten lähestyä on tämmöisiä niin kuin erilaisia aihepiirejä sitten niputtaa sinne hyvä hallintoteeman alle, mitä tämä alempi Nordean määritelmä sitten pitää sisällään. Eli siellä puhutaan sitten lahjonnan ja korruption estämisestä, verojen, johdon, palkkioiden, osakkeenomistajien äänioikeuden sisäisten käytäntöjen valvonnasta. Eli tuossa meidän sitten enemmänkin tulee justiinsa sitä, niin kuin, että miten se yrityksen rahavirrat vaikuttaa eri sidosryhmiin, mutta tässä alkaa myöskin olla niin kuin elementtejä siitä, että miten yritys käyttää valtaansa. Ja vielä on sanottava niin kuin se, että kun tämä on niin kuin heikosti määritelty tämä yritysvastuun kolmas jalka, niin mehän nähdään se ihan tuolla niin kuin otsikkotasolla, että me käytetään rinnakkain tätä niin kuin taloudellista vastuuta ja hyvää hallintoa. Niin mä toivoisin, että niillekin löytyisi semmoinen yhtenäinen termi, että me enemmän puhuttaisiin vaikka tästä niin kuin vaikutukset yhteiskuntaan.
No, tämäkin kuva on aikaisemmilta kerroilta tuttu, eli tällä kuvalla avataan sitä, että mitä näihin eri vastuullisuuden osa-alueisiin oikein sitten sisältyy. Ja nyt tosiaan ollaan tässä G-lokerossa menossa, governance, hyvä hallinto, tai sitten voidaan puhua näistä vaikutuksista yhteiskuntaa. Ja tässä mielenkiintoista on se, että siellä on niinku tämä hallintopuoli, mutta siellä on myöskin tämmöisiä niinku yrityksen sanotaan käyttäytymissääntöjä, millaisin toimintatavoin se yritys liiketoimintaa harjoittaa. Ja täältähän nousee nyt jo sellaisia elementtejä, mitä noissa teidänkin kommenteissa tuli esiin, erityisesti tuohon niin kuin talousjärjestelmän kestävyyteen liittyen, ja siellä taisi olla huomio myöskin tästä vastuullisesta veronmaksusta, koska se jos mikä, niin on se teema, miten yritys taloudellisesti vaikuttaa yhteiskuntaan. Avataan vielä vähän enemmän tätä kokonaisuutta. Niin oikeastaan se kannattaa lähteä niin kuin liikkeelle just siitä, että pohjalla siellä on se, että miten yritys varmistaa sen taloudellisen kestävyyden, sen taloudellisen kannattavuuden. Ja tämä on nimenomaan olennaista sitten sen yritystoiminnan jatkuvuuden kautta. Ja se on se niin kuin taloudellisen vastuun minimi. Mutta sitten se niin kuin jatkokysymys on, että miten sitä yritystoimintaa harjoitetaan silloin, kun se on niin kuin taloudellisesti kannattavaa. Joten siinä tulee sitten tämä niin kuin yhteys sitten siihen kestävään liiketoimintaan. Ja sitten tästä taloudellisen vastuun ja hyvän hallinnon näkökulmasta, niin siinä tosiaan mietitään, että miten se yritys käyttää varojaan ja miten se käyttää valtaansa, millaista valtaa sillä yrityksillä on suhteessa yhteistyökumppaneihin, suhteessa työntekijöihin, suhteessa viranomaisiin, suhteessa mahdollisiin rahoittajiin. Niin tämä on sitten niin kuin mielenkiintoisempi tematiikka. Ja sitä kautta sitten mietitään myöskin, että millaisia vaikutuksia sitten tällä yrityksen varojen ja vallan käytöllä on. Ja tässä sitten hieman niin kuin toisenlainen sitten listaus näistä taloudellisen vastuun ja hyvän hallinnon teemoista, mitä siihen voidaan lukea. Mutta että siellä tosiaan puhutaan, niin kuin noissa teidänkin kommenteissa tuli, että myöskin, niin kuin, että miten työntekijöistä huolehditaan niin kuin tässä rahallisessa mielessä. Ja sellaisena konkreettisena esimerkkinähän tässä voisi olla niin kuin tänä keväänä vahvasti uutisissa ollut Helsingin kaupungin palkanmaksuongelmat, kun ei ole palkkoja saatu maksettua, jolloin siellä on sitten niinku osa työntekijöistä joutunut sitten niinku lainaa ottamaan omaan elämiseen, kun ei ole saatu palkkoja järjestelmien vuoksi maksettua. Mutta ihan yhtä lailla sitten sen niinku mietitään sit niitä omia niinku yhteistyökumppaneita, miten niille sitten niinku suorituksia maksetaan. Ja totta kai siellä on sitten myöskin, mietitään näitä harmaan talouden ilmiöitä, talousrikollisuutta, miten niitä mahdollisesti tunnistetaan ja miten niihin sitten pystytään reagoimaan. Joo, ne ehkä nostona tässä. Mä muuten nyt sitten en valitettavasti näe, jos siellä jollain on esimerkiksi niin kuin puheenvuoropyyntö, niin sitten ihan rohkeasti saa mut vaan keskeyttää. Ja vielä ennen kuin sitten siirrytään tuohon miettimään, että mitä hyötyä näistä teemoista on, niin muutama sitten niin kuin konkreettinen nosto, missä niin kuin tämä taloudellinen vastuu ja hyvä hallinto näkyy. Niin ensimmäisenä haluaisin nostaa esimerkki teemana yritysten väliset maksuajat. Tämä on yksi semmoinen selkeästi yritysvastuun piiriin menevä asia, mutta että harvemmin sinne linkitetään. Mutta tässä jos mistä on kyse siitä, että miten niin kuin yritykset käyttää valtaansa määritellessään erilaisia maksuaikoja. Ja meillähän on sellainen tilanne, että lakihan tosiaan sanoo, että
että se niin kuin lähtökohta on se maksimissaan 30 päivän maksuaika, mutta aina aika ajoin sitten nousee esiin näitä tilanteita, varsinkin siinä, kun meillä on ehkä niin kuin isompi yritys, joka sitten alihankkii jotain niin kuin tuotetta tai palvelua pienemmältä yritykseltä, niin sitten maksuaikaa yritetään venyttää. Ja silloinhan niin kuin käytännössä sitten tämä niin kuin pienempi yritys sitten rahoittaa sen isomman toimintaa, niin tämä on tämmöinen niin kuin vastuullisuuden kokonaisuuteen kyllä menevä teema, jos ajatellaan siitä näkökulmasta, että se niin kuin minimi pitäisi olla se niin kuin lainsäädännön noudattaminen, niin silloin voidaan todeta, että ei tulisi niin kuin mennä yli sen 30 päivän maksuajan, ja se pitäisi kyllä niin kuin yrityksen kuin yrityksenkin niin kuin järjestelmien ja hyväksymiskäytäntöjen mahdollistaa, että maksut saadaan liikkeelle siinä ajassa. Ja varsinkin sitten yrittäjillä, niin meillähän on aina sitten se palkanmaksupäivä silloin, kun saadaan sitten asiakkaalta suorituksia, niin niiden ei sovi venymään. Mutta että tämä on esimerkiksi niin kuin teema, mitä sitten Suomen yrittäjät on nostanut esiin. No sitten sellainen toinen nosto, niin tässä on aina aika ajoin tulee esiin näitä yrityksen tietojen, no voidaanko sanoa nyt niin kuin väärentämisestä, mutta näitä, että yrityksen tiedot muutetaan PRH-rekistereihin ja sitten sen puitteissa voidaan sitten toimia, niin kuin huijarit voi toimia sitten yrityksen nimissä. Ja justiinsa oliko viikko pari sitten, niin tuolla LinkedInin puolella tuli vastaan kertomus, missä pienemmän yrityksen hallituksen puheenjohtaja oli vaihdettu PRH-rekistereihin ja oliko siinä sitten niin kuin muukin hallitus vaihdettu samalla. Ja sehän sitten tässä kävi sitten niin kuin sen verran onnekkaasti, että siellä oli sitten joku tämän yrityksen yhteistyökumppani tai oliko asiakas, niin oli sitten jostain tämän huomannut, niin oli sitten niin kuin kysynyt, että kukas tämä on, että teillä on uusi niin kuin hallituksen puheenjohtaja. Ja sitten oli ollut siellä niin kuin omistaja ihmeissään, että ei meillä kyllä tällaista muutosta ole. Ja oli sitten mennyt katsomaan, niin tosiaan PRH:ssa se oli mennyt sitten läpi, kun sinne oli vaan sitten toimitettu pöytäkirja ja PRH oli sen sitten rekisteröinyt. Niin tähän sitten ihan semmoinen käytännön vinkki, että omassa yrityksessä hoitakaa kuntoon se, että laitatte PRH:hon. Siellä on semmoinen, en muista tarkkaan mistä sen sai, mutta että sellainen, että teille tulee aina sähköpostiin ilmoitus, jos niin kuin PRH:lle on mennyt joku muutosilmoitus, niin silloin te saatte sitten siitä asiasta tiedon. Että tuossa tapauksessa, mistä kerroin, niin siinä oli sitten kyllä onneksi niin kuin se saatiin sitten, tai kun se tieto tuli sen verran nopeasti, niin tämä omistajayrittäjä oli heti ollut niin kuin PRH:hon yhteydessä, ja se oli sitten nopeasti kyllä korjattu, mutta et ilman tätä ulkopuolisen havaintoa, niin siellä oltaisiin sitten voitu jo ehtiä vaikka sitten vaihtamaan yrityksen pankkitilejä ja tekemään tilauksia ja muuta. Ja sitten vielä niinku sellainen näkökulma, tämä sitten liittyy siihen, mitä tuolla niinku, tämän verkkotapahtuman lopuksi ajattelin teidän kanssa käydä läpi sitten näitä niinku taloudellisia väärinkäytöksiä. Se on valitettavan yleistä, että ihan kaiken kokoisissa yrityksissä näitä käy, niin on hyvä olla niin kuin tietoinen tämmöisestä riskistä ja sit voi vähän niin kuin miettiä, että miten sitten estää näiden tapahtumisen. Mutta tällaisia niin kuin käytännön näkökulmia, miten tämä taloudellinen vastuu näyttäytyy. No, mietitään sitten, että mitä hyötyä, jos nyt mietitään sitä niin kuin laajempaa kuvaa. Meidän ei tarvitse niin kuin perustella sitä, että miksi se niin kuin taloudellinen kannattavuus on yritykselle hyväksi,
Mutta tässä niin kuin laajemmassa mittakaavassa, niin mitä hyötyä tästä taloudellisesta vastuusta ja hyvästä hallinnosta on yritykselle? Ja jälleen kerran, niin otetaan tuolta se Padletti, ja Henna laittaa teille tuonne chattiin linkin, niin samaan tapaan pääsette sinne kirjoittamaan ajatuksia. Eli joo, vielä voi ilman muuta laittaa ajatuksia tulemaan, mutta tuo turvaa yrittäjälle ja työntekijöille sekä asiakkaille, parantaa rahoitusmahdollisuuksia, luotettavuus sidosryhmien ja asiakkaiden silmissä, yrityksen hyvä maine, kun yritys hoitaa talouden asiansa oikein, hyvä maine kiirii työntekijöille, asiakkaille, toimittajille, alihankkijoille, rahoittajille ja muille yhteistyökumppaneille. Silloin yritys on haluttu kumppani ja business luistaa. Uskottavuuden ja toimintakyvyn kannalta erittäin hyödyllistä kaikille tahoille. Kyllä, eli tavallaan tässä on niin kuin paljon sellaista asiaa ja käytännön toimenpiteitä, mitkä nimenomaan rakentaa sitä yrityksen luotettavuutta. Tämä oli kyllä, niin kuin, kun tätä materiaalia laadin, niin tässä ei ihan itsekin niin kuin raapia päätää, koska niin kuin, tietenkin itse niin kuin juristina mä ajattelen niin, että no, nämä on sellaisia niin kuin lakisääteisiä asioita, että nämä pitää niin kuin hoitaa. Mutta sitten niin kuin tähän, mikä tuolla tuli niin kuin tästä yrityksen niin kuin maineesta, niin ylipäätään onhan sillä niin kuin iso merkitys, että yritys hoitaa ne sille kuuluvat paperityöt ja prosessit ajallaan, koska siellähän sit voi olla just semmoisia tilanteet ja asioita, jos nyt mietitään vaikka tuota niin kuin verotuksen puolta, niin jos ei siellä alvi-ilmoituksia ole toimitettu ajallaan ja alveja maksettu, niin sitten siellä voi olla niin kuin rekisteristä poistaminen, ennakkoperintärekisteristä poistaminenkin sitten jossain vaiheessa vastassa. Ja se esimerkiksi on niin kuin semmoinen, että mitä mä itse käytän niin kuin paljon. Jos mä niin kuin teen itse yhteistyötä muiden yritysten kanssa, tai sitten jos mä itse kuluttajana ostan jotain palveluita, esimerkiksi niin kuin rakentamiseen, remontointiin liittyen ja muuta, niin se ennakkoperintärekisteröinti on mulle ainakin, se on aina sellainen niin kuin signaali, että no, tämä yritys on niin kuin hoitanut asiansa hyvin, ja totta kai sitten siinä on monissakin kohdin sitten niin kuin kuluttajille siellä se kotitalousvähennysporkkana. Mutta se, että tähän mä nyt otin näitä muutamia tämmöisiä sertifikaatteja, mitkä sitten osoittaa yrityksen niin kuin toimintaa, mutta että nimenomaan tällähän rakennetaan sitä yrityksen luotettavuutta, ja se, että on nämä niin kuin viralliset asiat hoidettu oikein, niin sehän signaloi sitä, että se yritys hoitaa sitten sen myöskin se varsinaisen liiketoimintansa hyvin. Että sehän on sellainen niin kuin indikaatti siitä niin kuin toimintatavasta, toimintakulttuurista, miten asioita hoidetaan. Ja sitten niin kuin teidänkin kommenteissa tuli, niin maine sitten kiirii, siis hyvä maine. No sitten sellainen niin kuin toinen näkökulma, kun puhutaan julkisista hankinnoista, esimerkiksi kuntatasolla, niin meillähän on verrattain tiukka hankintalaki, ja siellä edellytetään tiettyjä asioita sitten näiltä tahoilta, ketkä osallistuu sitten hankintalain mukaisiin kilpailutuksiin. Ja siellähän on sitten ihan niin kuin tämmöisinä pakollisina poissuljentaperusteina se, että jos yritys on tietyistä rikoksista tuomittu, tai sitten, että on niin kuin laiminlyöntejä sitten näissä niin kuin veroissa ja
ja sosiaalimaksuissa. Ja sitten siellä on vielä niin kuin sitten harkinnanvaraisissa poissuljentaperusteissa sitten lisää elementtejä. Niin vastuullisuus ui sitten myöskin näihin niin kuin julkisen sektorin hankintapäätöksiin. Mä oon itse hyvin tietoinen siitä, että nämä ei, vaikka nämä niin kuin laissa on, niin näiden erilaisten vastuullisuuskriteerien soveltaminen sit siellä niin kuin käytännössä, niin siinä on vielä opittavaa siellä hankintayksikköjenkin puolella, mutta että se on kehittynyt merkittävästi tässä viime vuosina. Et siellä tulee niin kuin muutakin sitten mietittäväksi kuin pelkkä se tarjouksessa annettu hinta. Niin tämä sitten tosiaan voi vaikuttaa tosiaan näihin niin kuin kilpailutuksiin. Vaikka mä tässä nostin nyt nimenomaan nämä niin kuin julkiset hankinnat, mutta kyllä tämä on myöskin sitten teema, mikä vaikuttaa myöskin yritysten välisessä kaupassa. Eli varsinkin, jos te sitten teette yhteistyötä sellaisen yrityksen kanssa, joka on nostanut niin kuin vastuullisuuden yhdeksi oman strategian ja toiminnan kulmakiveksi, niin siellä hyvin todennäköisesti sitten siellä niin kuin yritysten välisessä kaupassa tarjouspyynnössä tulee sitten tietyt vaatimukset, mitkä pitää täyttää. Ja ne kannattaa sitten ihan kyllä niin kuin huolella lukea läpi, koska useimmiten sitten, jos niin kuin sopimukseen päästään, niin ne on sitten sopimuksen purkuperusteita, jos ei ne asiat sitten oikeasti toteudu. Eli siellä voi olla esimerkiksi niin kuin nyt vaikka työturvallisuuteen liittyviä vaatimuksia, henkilökunnan kouluttamiseen liittyviä asioita ja niin edespäin pois. Niin tätä kautta sitten tämä teema myöskin laajenee. Anni, saanko sanoa tuohon yhden kommentin? Ilman muuta. Täytyy sanoa se, että kun mä oon aika paljon tekemisissä yrittäjien kanssa, kun toimin itse yritystoiminnan kouluttajina, niin tosi usein ja yhä useammin tulee esiin nyt se, että yrittäjät sanoo, että heiltä edellytetään niin kuin sitä vastuullisuutta, että eivät niin kuin tarjouskilpailuun, he eivät pääse mukaan, jos ei heillä ole niin kuin osoittaa jotakin tästä aiheesta. Tämä niin kuin yhä enemmän tulee tuolla kentällä esiin. Joo. Onko tullut jotain semmoisia niin kuin käytännön, mitä ne vaatimukset on? No ei ole avattu sitten siinä tarkemmin sitä yleisesti, vaan niin kuin todettu, että tällaisia vaateita tulee. Joo. Tuolla on ainakin työ- ja elinkeinoministeriö, tästä on jo useampi vuosi aikaa, niin he on julkaissut tämmöisen niin kuin sosiaalisesti vastuullisten hankintojen oppaan. Se on suunnattu nimenomaan sitten tuonne niin kuin hankintapuolelle, eli julkiselle sektorille, eri valtion toimijoille, kunnille, että millaisia niin kuin sosiaaliseen vastuun kriteerejä tulisi huomioida siinä niin kuin hankintatoimessa. Ja siinä mielessä mulla on vähän niin kuin hämärän peitossa, miten se on käytännössä lähtenyt liikkeelle. Siellä on sellaisia oppaitakin niin kuin ollut, missä on sitten käytännön esimerkkejä annettu. Mutta sanotaanko näin, niin kuin, että hyvä aikomus siellä on, mutta onko tämä ihan laajasti vielä jokaisessa kunnassa käytössä, niin siihen en osaa sanoa, mutta että hyvä kuulla, että tämä tosiaan niin kuin alkaa näkymään. Ja taustahan siinä on tietenkin niin kuin se, että jos me puhutaan vastuullisuudesta ja me puhutaan kestävästä kehityksestä, mikä sitten pohjaa esimerkiksi erilaisiin kansainvälisiin, tämä menee vähän yläpilveen, antakaa anteeksi, mutta valtioiden välisiin sopimuksiin nyt vaikka ilmastonmuutoksen estämiseksi ja muuta, niin silloinhan tietenkin nämä valtiot on, niin kuin pitäisi olla etunojassa näitä asioita. Sulla Anne on mykistys päälle. Sulla tuli mykistys päälle, emme kuule sun ääntä. Noniin, nyt kuuluu. Kyllä. Noniin, mitäköhän tapahtui? Mä tässä vaan käsiäni heiluttelin ja näin, mutta kiitosta aina kun sanoit. Joo, mutta olin vaan jo puhumassa näistä, että valtioiden ja kuntien tulisi olla näissä teemoissa sit se niinku esimerkki ja näyttää mallia. Hyvä. Nyt jotain ihmeellistä tapahtuu, kun mulla ei nyt nämä slaidit liiku, mutta katsotaan, saadaanko täältä eteenpäin. Hyvä.
Ja sitten tosiaan on vielä niin kuin summaten, mitä teidänkin kommenteista tuli, niin onhan nämä semmoisia asioita, mitkä sitten parantaa yrityksen mainetta, voi auttaa siinä yrityksen arvossa. Et esimerkiksi jos ollaan sitten siinä tilanteessa, että ollaan vaikka myymässä omaa yritystä, niin kyllähän siellä sitten ostaja niin kuin katsoo, että miten nämä niin kuin paperityöt on hoidettu, niin sillä voi olla sitten vaikutusta siihen, että nähdäänkö, että se yritys asialliset hommansa hoitaa. Ja onhan tämä ylipäätään sitten sellainen yritystoiminnan jatkuvuuden turva. Näin. No, pureudutaan sitten seuraavaksi sitten siihen, että mitkä taloudellisen vastuun ja hyvän hallinnon teemat on tärkeimpiä juuri sun omalle yritykselle. Ja jälleen korostan, että näissä on sitten semmoista aina pientä niin kuin toimialakohtaista vaihtelua, niin tässä tuun sitten muutamia tuommoisia työkaluja näyttämään, missä voi sitten käydä katsomassa, millaiset asiat oman toimialan osalta voisi olla niitä keskeisiä. EK on viime vuonna tehnyt tällaisen PK-yritysten vastuullisuusbarometrin, jossa sitten kysyttiin sitä vastaajilta, joita oli noin reilu 500, että mitkä vastuullisuuden osa-alueet on merkityksellisempiä yrityksen ja liiketoiminnassa. Ja siellä on ykkösenä, selkeänä ykkösenä toi henkilöstön hyvinvointi, että tollainen niin kuin sosiaalisen vastuun näkökulma, ja sitten siellä on niin kuin ympäristöasioita. Mutta kyllä siellä sitten tulee, teidänkin vastauksissa oli, puhuttiin tästä niin kuin toiminnan avoimuudesta ja läpinäkyvyydestä, niin täällä nousee toimitusketjun läpinäkyvyys, tiedetään millaisissa oloissa, millaisin pelisäännöin siellä niin kuin kumppanit liiketoimintaa tekee, tuotevastuu, kuluttajan suoja, nämä on myöskin tämmöisiä hyvän hallinnon asioita. Yllättävän korkealle nousee korruptio ja harmaan talouden torjunta, kun meillä Suomessa tyypillisesti korruptiosta ajatellaan, että sitä ei juurikaan ole, vaikka tutkimukset ja itsellänikin on tullut kyllä ihan niin kuin käytännön esimerkkejä vastaan, että ei me ihan niin puhtoinen olla kuin jotkut vertailut saattaa sanoa. Ja sitten siellä nousee myöskin niin kuin yksityisyyden suoja ja tietoturva-aspektit. Ja tuosta yksityisyyden suojasta ja tietoturvasta voisin tässä yhteydessä sanoa sen, että kun me puhuttiin taloudellisesta vastuusta, että se on yrityksen niin kuin varojen ja vallan käyttöä, niin tänä päivänä yhä enenemmässä määrin se niin kuin tietohan on, käytetään tällaista niin kuin sanontaa, että tieto on niin kuin uusi öljy ja sillä on niin kuin iso arvo sille yritykselle, joten sitä kautta me niin kuin mielletään se, että nämä yksityisyyden suojan asiat ja se, että miten me esimerkiksi nyt sitten henkilötietoja käytetään, esimerkiksi asiakasrekistereitä ja yhteystietoja, niin on olennainen vastuullisuudenkin osa-alue. Mutta tämä tällaisena vielä niinku yleisenä, millaiset teemat siellä niinku PK-yritysten näkökulmasta nousee noin yleisesti keskeisiksi. No, sitten kun lähdetään miettimään niitä oman toimialan, mitkä siellä voisi olla sellaisia keskeisiä tekijöitä, niin mä suosittelen, että kannattaa katsoa oma ihan toimialajärjestö, millaisia linjauksia, millaisiin asioihin siellä omalla toimialalla keskitytään. Ja tähän mä otin noston nyt sitten niin kuin elintarviketeollisuudesta. Millaisia asioita he siellä nostaa nimenomaan tämän taloudellisen vastuun kautta hyvän hallinnon otsikon alla. Ja siellä puhutaan työllisyydestä, siellä puhutaan verotuksesta ja siellä puhutaan tuotekehityksestä ja kuluttajatutkimuksesta. Mutta aina se oma toimialajärjestö on hyvä sellainen, mistä voi sitten lähteä haarukoimaan niitä, että mitkä niitä keskeisiä osa-alueita on. No, sitten meillä on myöskin tällaisia erilaisia kansainvälisiä lähteitä olemassa, ja mä itse tykkään käyttää tämmöistä S&P Sustainability Yearbookia, mikä joka vuosi julkaistaan, ja siellä on
pitkälti yli toistakymmentä, tai siis varmaan yli 30 toimialaa, josta sitten on jokaisesta tällainen niin kuin yksi sivu. Ja siinä on niin kuin tämmöinen yhden kappaleen kuvaus, että mitkä nyt justiinsa tälle toimialalle, mitkä asiat nyt te on niin kuin tärkeitä. Ja sitten siinä on, nämä näkyy aika nyt sitten hailakan harmaalta tässä, mutta tämä on vaan niin kuin esimerkki, että miltä se sitten niin kuin näyttää. Niin siinä on nostettu sitten esiin, että millaisia niin kuin ympäristövastuun, millaisia sosiaalisen vastuun ja mitkä sitten hyvän hallinnon ja taloudellisen vastuun teemat on sille toimialalle nyt sitten yrityksissä keskeisiä. Ja nämä pohjaa sitten semmoiseen, että ne on niin kuin tehnyt yrityksistä niin kuin laajaa tutkimusta, niin siellä on sitten laaja tietopohja ihan globaalisti sitten taustalla. Niin noita tommosiakin voi katsoa. Ja noita on niin kuin muutakin, mutta mun mielestä toi on kaikista niin kuin selkein toi Sustainability Yearbook. Ja toikin on ihan ilmaiseksi saatavilla. No sitten jos on niin kuin katsottu sen oman yrityksen, oman toiminnan kannalta, ollaan katsottu mitä toimialajärjestö sanoo, ehkä katsottu joku tuommoinen kansainvälinen selvitys oman toimialan osalta, mutta sitten voidaan myöskin kurkata sitten saman toimialan niin kuin isompia ihan kotimaisia yrityksiä. Ja usein näistä sitten nämä isommat yritykset kertoo omasta vastuullisuudestaan, ja siellä tämmöisenä keskeisenä elementtinä ja teemana sitten on tämmöinen olennaisuusmatriisi tai olennaisuusanalyysi, missä sitten yritys on tehnyt omia kyselytutkimuksia, haastatteluja sekä sisäisesti että ulkoisesti, jossa se on haarukoinut, että mitkä asiat meidän yritykselle on tärkeitä. Ja tässä on sitten justiinsa tärkeää se, että katsoo sitten saman toimialan. Tai toisaalta tässä voi miettiä myöskin niin, että jos teillä on joku tietty asiakassegmentti, mikä toimii tietyllä toimialalla. Ja tämä nyt koskee erityisesti niin kuin yritysten välistä kauppaa, että tietenkään niin kuin kuluttajien osalta tämä on vähän ehkä hankalampi. Niin sitten voi katsoa, että millaiset asiat siellä niin kuin asiakaspäässä on tärkeitä. Ja sitten miettiä, että no voidaanko me jollain tavalla olla auttamassa sitten niitä asioita, mitkä siellä asiakkaille on tärkeitä. Ja tässä nyt esimerkkinä on tosiaan niin kuin kiinteistöpuolelta Saton olennaisuusmatriisi, ja siellä on tämän niin kuin hyvän hallinnon kannalta niin nostettu tärkeimmiksi sitten läpinäkyvät toimintatavat, harmaan talouden estäminen ja vastuullinen palvelu ja hankintaketju. Ja nämä olennaisuusanalyysit toimii tietenkin niin, että toi oikea yläkulma on sitten niitä asioita, mitkä on tärkeimpiä sekä niin kuin yrityksen sisäisestä näkökulmasta, että sitten kun ollaan niin kuin ulkoiset sidosryhmiltä kysytty. Mutta tollaisin työkaluin niin voi lähteä sitten haarukoimaan ja vähän rajaamaan niitä, että mitkä mahtaa olla sitten niin kuin tärkeimpiä. Ja totta kai aina voi itse kysyä omilta asiakkailta ja työntekijöiltä, keskustella näistä teemoista, että rohkeutta, niin kuin, rohkeuteen kannustan siinäkin. No, siirrytään sitten miettimään, että millaisia taloudellisen vastuun ja hyvän hallinnon tekoja asiakkaat ja työntekijät ja muut, ehkä yhteistyökumppanit sitten odottaa. Ja nyt sitten taas hypätään niin kuin kuluttajaliiketoiminnan puolelle. Niin tuossa pari vuotta sitten on tehty tällainen selvitys vastuullisuudesta ja kuluttajasta ja kuluttamisesta ja kysytty sitten sitä, että mihin kuluttajat haluaa omilla valinnoillaan vaikuttaa. Ja tässä nyt näkyy niin kuin koko vastuullisuuden kirjo, mutta korostaisin niin kuin sitä, että täällähän on niin kuin suurimman prosenttiluvun saanut kotimaisuus ja lähituotannon tukeminen. Toki tästä voidaan vuosiluvusta katsoa, että tämä on nyt niin kuin korona-ajan alkuun osunut, mutta tämä on semmoinen teema, mikä ei vielä ihan kauhean vahvasti ei näy niin kuin vastuullisuuspuolella, mutta tämä on ihan olennainen, kun mietitään sitä yrityksen vaikutusta siihen yhteiskuntaan. Mietitään sitä, että miten me varmistetaan, että meidän niin kuin
Suomi on, meillä yritykset pysyy pystyssä ja että miten me arvostetaan sitä niin kuin, kotimaisia toimijoita. Ja tietenkin tuo lähituotannon tukeminen, niin siinä on sitten myöskin tämä niin kuin ympäristöaspekti olemassa. Mutta kun yritysjohtajien kanssa niin kuin puhuu, niin aika usein sieltä tulee nimenomaan kommentti, kun puhuu ympäristövastuusta, puhuu sosiaalisesta vastuusta, puhuu tästä taloudellisesta vastuusta ja hyvästä hallinnosta, niin aika usein just nousee se, että hei, et eikö se ole kuitenkin hyvä juttu, että me työllistetään, ja se on ilman muuta näin. Niin tässä oikeastaan tutkimuksessa ilahduttavaa oli se, että se myöskin sitten tuolla kuluttajapuolella nousee esiin. No, sitten kun mietitään näitä niin kuin työntekijöiden odotuksia, niin tuolla teidänkin kommenteissa sitten nousi esiin se, että toimitaan reilusti ja avoimesti suhteessa työntekijöihin, niin kyllähän siellä tämmöinen odotus on tietenkin siitä reilusta pelistä, ja miniminä on tietenkin sit se, että mitä lainsäädäntö vaatii, niin niitä noudatetaan, mutta muutenkin pidetään hyvää huolta niistä omista työntekijöistä. Ja onhan se myöskin niin kuin se aina mietittävää, että jo, että se niin kuin yrityksen maine, niin kyllähän niin kuin työntekijätkin sitten pääsääntöisesti ainakin haluaa sitten hyvämaineisessa yrityksessä työskennellä, joka sitten hoitaa asiansa kunnollisesti ja oikein. No sitten mä oikeastaan kääntäisin näkökulman tässä kohtaa myöskin siihen, että mietitte itse, että millaisia, miten te kuvailisitte sitä, että miten vastuullinen omistaja, yrittäjä toimii. Et jos ajattelette niin, että jos te olettekin ostamassa yrittäjältä jotain tuotetta ja palvelua, niin mitä te odotatte siltä toiselta yrittäjältä? Niin silloinhan se kuvastaa myöskin samanaikaisesti sitten teidän sitä, että millaisia kriteerejä sille omalle toimimiselle tulisi asettaa. Ja tässä oikeastaan niin tämähän on tietenkin hyvin, hyvin henkilökohtainen kysymys. Tätähän ei voi sitten mistään nyt oppikirjoista lukea, mutta semmoisia niin kuin yleisiä asioita, niin tietenkin se vastuulliselta omistajayrittäjältä odotetaan sitä, että toimii itse esimerkkinä ja odotusten mukaisesti ja on sitten erilaisissa päätöksissään on johdonmukainen ja reilu, mitä se sitten niin kuin konkreettisesti kussakin tilanteessa tarkoittaa. Se voi tarkoittaa myöskin sitä, että puututaan mahdollisiin epäkohtiin ja ristiriitoihin, ettei lakasta niitä maton alle. Ja sitten on tämmöinen, tänä päivänä puhutaan paljon arvojohtajuudesta, niin toimii sitten niiden omien arvojensa mukaan. Ja mitä tämä sitten niinku käytännössä voisi olla? Kun nyt vaikka mietin, että itse kun yrittäjänä toimin, niin miten varmistan, että mä teen vastuullisia päätöksiä. Mä oon luonut siihen tämmöisen kysymyslistan. Ja tämä on hyvä pitää mielessä, että ehkä oikeastaan niin kuin tämän aamun verkkotapahtumasta, että jos mä toivon, että teille niin kuin joku asia jää mieleen, niin tämä lista olisi hyvä jäädä sinne muhimaan mielen päälle. Ja toki, jos teidän mielestä tästä jotain puuttuu tai tässä on jotain turhaa, niin kertokaa ihmeessä. Mutta lähtökohta on tietenkin se, että arvioitava, että onhan se toiminta nyt, mitä tehdään, niin se on laillista. Sitten mietitään, että onko se sen yrityksen edun mukaista. Ja onko se päätös, mitä ollaan tekemässä, niin onko se linjassa omien arvojen kanssa vai jääkö ne arvot sitten sanaherinnäksi, että ne sitten väistyy, kun on jotain niin kuin muuta hyötyä saatavissa. Nämä on vielä niin kuin ehkä nämä kolme aika niin kuin selkeätä, mutta sitten niin kuin semmoisia, mistä voi sitten piston tuntea, jos niinkseen on,
niin miettiä sitä, että onko se oma toiminta, onko se semmoinen, mikä antaa hyvän esimerkin, ja onko se toimintatapa sellainen, että näin haluaisin, että mua itseäni kohdeltaisi. Eli juuri se, että jos mietit, että käännetään se asia toisinpäin, että jos itse olisinkin sillä niin kuin pöydän toisella puolella, niin olisiko tämä nyt se reilu ja hyvä ja vastuullinen toimintatapa. Mutta sitten vielä semmoisia, millä voi tätä omaa päätöksenteon vastuullisuutta miettiä, niin miltä se näyttäisi, jos se päätös tai toiminta, siitä olisi niin kuin lehtijuttu tai siitä puhuttaisiin niin kuin somessa. Olisiko se semmoinen, mistä voisi sitten itseään taputtaa olkapäälle, vai olisiko se semmoinen, että mua vähän itse asiassa alkaisi niin kuin punastuttaa ja hävettää se oma toiminta, että se ei olisi ihan päivänvalon kestävää. Ja sitten semmoinen niin kuin viimeinen vielä niin kuin portti, että miltä se toiminta näyttää jonkun oman läheisen mielestä. Miten sen perustelisi omalle läheiselle? On se sitten oma lapsi tai vanhempi? Mä itse tässä kohtaa aina muistelen edesmennyttä mummoani, eli mammaa, joka oli tällainen topakka karjalaisemäntä, niin se toimii semmoisena, että jos me käytäisiin niinku keskustelu siitä niinku toimintatavasta, niin tulisiko siellä niinku päähän taputusta vai sitten saarnaa. Niin mä toivon, että näiden kysymysten kautta sitten löytyy vastaukset sitten semmoisiin tiukkoihin arvo- ja intressikysymyksiin. Niin usein sitten, kun tämän kysymyslistan läpi pääsee, niin sitten voi aika varma olla, että kyllä, nyt tehdään vastuullinen päätös. Hyvä. Jos on jotain kysymyksiä, ajatuksia, kommentteja, niin saa ilman muuta jakaa. Jos ei, niin sitten tosiaan mä ajattelin teidän kanssa vielä käydä läpi näitä niin kuin taloudellisia väärinkäytöksiä, mahdollisia huijauksia ja ehkä antaa muutamia vinkkejä siihen, että miten pienyritys voi ennaltaehkäistä niitä. Eli nyt vähän niin kuin käännetään sitä näkökulmaa siihen, että millaisten niin kuin taloudellisen vastuun uhkien kohteena yritys voi olla. Ja näistä asioista on hyvä olla tietoinen. Mä otin tähän tietoisesti tämmöisen kansainvälisen tutkimuksen, mikä nyt sitten on niin kuin isommista yrityksistä, mutta rajaan sen tähän yhteen niin kuin löydöksiin siitä tutkimuksesta. Eli tämä on tämmöisten kansainvälisten niin kuin väärinkäytöstutkijoille tehty kysely ja selvitys, missä nimenomaan kansainvälisesti on haettu sitä, että missä mittakaavassa yritykset kohtaa erilaisia taloudellisia väärinkäytöksiä. Ja se, mikä tässä on niin kuin huomattavaa ja hälyttävää, on se, että jos niin kuin taloudellisia väärinkäytöksiä tapahtuu, niin ne ei yleensä ole mitään nappikauppaa. Et ne on aika isoja, ja on jopa niinku arvioitu, että se syö niinku 5% liikevaihdosta, eli sieltä ylärivistä vuosittain erilaiset väärinkäytökset. Eli jotain tuloja jää saamatta näiden väärinkäytösten vuoksi. Tästä oikeastaan haluan vaan niinku just alleviivata näitä niinku isoja lukuja, ja tässä tutkimuksessa on itse asiassa niin kuin osoitettu, että pienemmät yritykset on vielä niin kuin enemmän vaaravyöhykkeellä erilaisille taloudellisille väärinkäytöksille, koska välttämättä siellä yrityksessä ei ole prosesseja ja menetelmiä sitten näiden väärinkäytösten tunnistamiseen. Jos tämä tematiikka kiinnostaa, niin toi on tosi mielenkiintoista luettavaa tuo ACFEn raportti, vaikkakin koskee isompia yrityksiä, mutta että ainakin niin kuin soveltuvin osin sitten avaa semmoista taloudellisten väärinkäytösten
käytösten anatomiaa. Ja tässä niin ei voida ajatella niin, että no kansainvälinen tutkimus, että noin maailmalla, että eihän meillä näitä ole. Niin kylläpä vaan, ei oikeastaan niin kuin viikkoa mene, ellei jotain aiheeseen liittyvää uutisointia olisi. Ja nämä ei ole niin kuin välttämättä sit niin kuin pelkästään semmoisia, että se on niin kuin ison yrityksen iso johtaja jotain yritykseltä kavaltanut tai huijannut, vaan täällä on ihan niin kuin laidasta laitaa erilaisista niin kuin työpaikoista. Että se semmoinen, että näillä niin kuin esimerkeillä haluan vaan osoittaa sitä, että se voi se niin kuin mahdollinen kavallus tai taloudellinen väärinkäytös, se voi osua omalle kohdalle. Ja se voi näissä esimerkeissä, se on sieltä niin kuin yrityksen sisältä, että se voi tulla sieltä tai se voi tulla sitten yrityksen ulkopuolelta. Et se on vaan hyvä tiedostaa, että ei ole niin kuin täysin immuuni tälle. Ja sitten jos me mietitään niin kuin sitä, että no miten me voidaan tosiaan niin kuin tunnistaa näitä tällaisia mahdollisia vaaran paikkoja, niin tässä on tämmöinen väärinkäytösten kolmio, mikä on aika mielenkiintoinen. Ja jos nämä niin kuin kolme asiaa siellä on läsnä, niin silloin se riski siihen taloudelliseen väärinkäytökseen kasvaa. Ja ensimmäinen on oikeastaan se on se paine. Eli se voi olla ihan yllättävänkin usein puhutaan se esimerkiksi niin kuin uhkapelaamisesta. Voi olla, että henkilöt sitten, että tämä niin kuin pelaamisesta tulee ongelma ja siihen tarvii niin kuin lisää varoja, niin sitten tulee tosiaan niin kuin painetta siihen, että jostain niitä niin kuin varoja pitää saada sille pelaamiselle. Ja sitten samanaikaisesti sitten, jos siellä niin kuin nyt vaikka, tämä on nyt nimenomaan sille yrityksen sisältä päin katsottuna, niin sitten se toinen näkökulma on se, että avautuuko sille väärinkäytökselle mahdollisuus. Ja tässä sitten palataan siihen, että jos se esimerkiksi niin kuin yrityksen varojen käyttöön liittyen, niin siellä ei ole valvontaa, siellä ei ole kontrollia. Ja useat tällaiset niin kuin väärinkäytökset, niin niissähän, mitä tuossa äsken noita otsikoita katsottiin, niin siellähän on verrattain suuria summia, mutta eihän se ikinä ala semmoiselle, että no minäpä tuolta tyhjennän firman tilin, vaan se lähtee semmoisella, tämä on siis ihan tutkittua, lähtee hyvin pienillä. Ja sitten niinku huomataan, ja myöskin sillä niinku ehkä pienellä kassasta ottamisella, niin sitten huomataan, että ahaa, että okei, no eihän tässä kukaan huomannut mitään. Seuraavalla kerralla ehkä otan vähän enemmän. Ja se, mikä on myös näissä väärinkäytöksissä niinku tyypillistä, niin siinä menee niinku useampia kuukausia, jolloin se vasta huomataan. Ja siinä vaiheessa sitä niinku saldoa on ehtinyt sitten kertymään. Ja sitten se kolmas näkökulma on se, että nämä niinku tekijät sitten aina niinku järkeistää sen itselleen jollain tavalla. Esimerkiksi niinku niin, että alussa voi olla, että no mä lainaan. Mä maksan ne takaisin sitten, kun mä saan niistä peleistä voittoa. Tai sitten voi olla tämmöistä, että no niin, että kyllähän tämä on nyt ihan sitten niin kuin oikeudenmukainen siitä, että mitä mä olen tälle yritykselle tehnyt ja muuta. Ihmismieli on näissä aika taitava. Niin näissä niin kuin tilanteissa ehkä se, mihin sitten yritys pystyy parhaiten vaikuttamaan, niin on sitten se, että onko siellä näitä niin kuin avoimia ovia sitten, mitkä mahdollistaa tämmöisen toiminnan. Ja siksi justiinsa näistä niin kuin vaaran paikoista niin tietynlainen valvonta ja kontrolli on sitten paikallaan.
Ja vähän riippuen nyt, minkä kokoinen yritys teillä on, niin sittenhän voidaan ajatella, että no eiköhän tilintarkastaja sitten huomaa, jos teidän tilintarkastaja on, että jos tämmöistä niin kuin tapahtuu. Mutta siihen ei oikeastaan ei voi niin kuin tuudittautua, koska eihän tilintarkastaja käy sitten kaikkea läpi. Mutta että sanotaanko niin kuin näin, että pitää sinänsä tarkalla silmällä sitten pitää esimerkiksi niin kuin yrityksen pankkitiliä ja sitten tämmöisiä mahdollisuuksia, niin sitähän estetään esimerkiksi sillä, että mitään niin kuin maksuja ei voi tehdä ilman, että vaikka niin kuin kaksi henkilöä sen maksun siellä yrityksessä hyväksyy. Niin, tämä toivottavasti sitten vähän auttaa näiden asioiden tunnistamista. No sitten kun mietitään semmoisia yrityksen ulkopuolelta tulevia, että nuo äskeiset ehkä enemmän semmoisia, että ne voi olla niin kuin sisäisesti tapahtuvia taloudellisia väärinkäytöksiä, mutta tosiaan tänä päivänä nuo rikolliset on aika nokkelia keksimään erilaisia huijauksia. Ja mä itse esimerkiksi näistä tässä vasemmalla olevista listan asioista, niin olen törmännyt näihin hakemistopalveluja koskeviin huijauksiin. Ei varmaan tästä maasta sellaista yrittäjää löydy, joka ei olisi näihin törmännyt. Mutta sitten justiinsa on näitä identiteettivarkauksia, mistä kerroin tuossa alussa näitä, että PRH-rekistereihin vaihdetaan tietoja. Sitten on erilaisia tilauspetoksia, on näitä huijaussähköposteja, huijauslaskuja ja maksupäätehuijauksia ja veronpalautushuijauksia. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin kyllä näitä sitten tulee niin kuin lisää kaiken aikaa. Et itse aina sanonut sitä, että jos nämä niin kuin rikolliset on kaiken luovuuden ja nokkeluuden suuntaisi johonkin hyvään toimintaan, niin me varmaan ratkottaisiin monia ongelmia siinä samalla. Mutta muutamia semmoisia käytännön sitten vinkkejä, miten näihin voi varautua, niin tietenkin se, että on niinku tietoinen tällaisista erilaisista huijauksista ja tapauksista, mitä voi olla. Mutta ylipäätään, että siellä on niinku selkeät pelisäännöt maksuliikenteelle, aidosti tarkistetaan laskut ja tarkistetaan tilinumerot. Tällaisiakin juttuja mä oon kuullut, että jos käytetään paperista laskutusta, niin ollaan sitten ihan postilaatikosta käyty laskut hakemassa ja vaan tilinumero käyty vaihtamassa ja rahat onkin sitten mennyt muualle kuin sinne, minne ne piti. Et siinä mielessä se, että toi verkkolaskutusta kyllä kannatan oikein lämpimästi. Ja sitten vielä niin kuin lopuksi sellainen erityinen huomio sitten lomakausiin ja niin kuin nyt vaikka sijaisten perehdyttämiseen ja niin kuin kiireisiin pyyntöihin, aina pitäisi niin kuin lamppu syttyä, jos tulee joku semmoinen, että nyt pitää niin kuin kiireesti jotain maksaa tai joku niin kuin jotain pahaa tapahtuu, niin silloin pitäisi aina malttaa sitten hetkiä ja huomata, että onkohan tässä nyt ihan puhtaat jauhot pussissa, koska tietenkin sitten kiiretilanteessa niin ei sitten välttämättä ehditä katsomaan, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Ja sitäkin on niin kuin selvitetty, että aika paljon just näitä niin kuin huijausyrityksiä tehdään nimenomaan lomakautena, kun voi olla, että se vakiporukka lomailee ja sitten voi olla, että se yrittäjäkin sitten sieltä laiturin nokasta vaan sitten hoitaa asioita tai sijaiset niitä hoitaa. Tuossa on linkki, OP:lla oli tämmöinen erittäin hyvä artikkeli, niin tätä teemaa voi sieltä sitten lukea lisää. Mutta tuo noista taloudellisista väärinkäytöksistä, minkä sitten estäminen on tietenkin sitten olennainen osa tätä tematiikkaa myöskin. Ja sitten me ollaankin oikeastaan siinä vaiheessa, että me voitaisiin niputtaa yhteen sitten tätä aamua. Ja olen tässä taas nyt hetken aikaa pitänyt monologia, niin
kaikesta tästä, mitä nyt tässä aamun aikana on käsitelty ja muutenkin, niin minua kiinnostaisi tietää, että mikä teillä on seuraava taloudellisen vastuun ja hyvän hallinnon teko, johon tartutte. Ja käytetään jälleen kerran sitä tutuksi tullutta Padlettiä. Oliko joku, mikä tästä nyt sitten jäi mieltä kolkuttamaan, mitä pitäisi seuraavaksi laittaa kuntoon? Tai joku aihe, mistä luette lisää. Hyviä asioita, mutta ensimmäisenä tarkastan PRH-ilmoitukset kuntoon. Erittäin, erittäin hyvä. Mä jo itse kanssa oman yrityksen kanssa, kun mä näin ton niin kuin mahdollisuuden, oli joku näitä huijausjutuista joku artikkeli, niin siellä oli PRH-kommentti, että sieltä saa sen sähköposti-ilmoituksen, niin kävin heti tekemässä. Se on erittäin hyvä konkreettinen keino. Tuleeko muita? Vai meneekö kaikki tekemään PRH? Kaikki on tekemässä niitä PRH-ilmoituksia. No, mutta näitä voitte miettiä ja tosiaan niin kuin ajatus on tietenkin niin kuin se, että mistä tänä aamuna ollaan käsitelty, niin heti mietitään joku ihan pienikin sellainen konkreettinen teko, mikä laitetaan kuntoon, niin se muuttuu sitten se oppitoiminnaksi. Ja noin PRH-ilmoitukset on yksi sitten tietenkin erinomainen. Hyvä. No sitten oikeastaan niin tähän tiaan haluaisin tämän oman osioni päättää, että muutama sellainen keskeinen nosto tästä aamusta teidän kanssa. Niin tosiaan se, että kun me puhutaan tästä taloudellisesta vastuusta, niin me puhutaan laajemmasta asiasta kuin pelkästä siitä yrityksen tuloksen tekemisestä. Että oikeastaan puhutaan siitä, että miten se yritys käyttää varoja ja valtaa ja miten se toiminta on järjestetty, antaako se luotettavan kuvan, miten yrityksen toimintaa noin yleisesti pyöritetään. Ja tosiaan tuo niin kuin määritelmä siitä, että taloudellinen vastuu kertoo yrityksen vaikutuksista sidosryhmien talouteen sekä yrityksen keskeisistä vaikutuksista yhteiskuntaan. Ja sitten nostona se, että tämä niin kuin ylipäätään eettinen liiketoiminta, siinä oli se kysymyspatteristo, miten toimii vastuullinen yrittäjä, kotimaisuus, työllistäminen ja varojen ylipäätään vastuullinen käyttö on sellaisia keskeisiä taloudellisen vastuun ja hyvän hallinnon teemoja. Ja sitten vielä tämä lopussa läpikäydyt nämä niin kuin taloudelliset väärinkäytökset. Tämä oli ehkä semmoinen niin kuin valistusosio, niin se on vaan hyvä huomata, että myös pienyritykset voi joutua tällaisten taloudellisten väärinkäytösten kohteeksi. Ja ehkä vielä tuohon niin kuin näihin taloudellisiin väärinkäytöksiin liittyen, niin sellainen niin kuin rohkaisun sana, että jos tällaista niin kuin sitten sattuu käymään, niin te teette kyllä niin kuin palveluksen siinä sitten muille yrittäjille, että siitä kerrotaan, millaisen tapauksen kohteeksi on sitten joutunut. Että ei pidä ollenkaan sitten häpeillä,
häpeillä sitä. Ja vielä noista, että jos näitä taloudellisia väärinkäytöksiä tapahtuu, niin niistä kyllä sitten pitää ilman muuta myöskin rikosilmoitus tehdä. Eri asia on, että johtaako ne sitten mihinkään, kun noita erilaisia huijauksia on sitten niin paljon, mutta että sitten tuolla niin kuin viranomaispuolella sehän on sitten se väylä, että tulee tietoa, millaisia tapauksia sitten on, ja sitten niin kuin viranomaisetkin sitten voi ohjeistaa näihin teemoihin. Hyvä. Kiitokset omasta puolestani.